Savo tässä PK35 mukaan tähän peliin. Nyt sitten Seinolla paikka ja laittaa siitä pallon maaliin ja 3-1. Ei mennyt kauaa siitä kavennusosumasta, kun Elli Seirolle se paikka avautuu ja pääsee iskemään 3-1 minuutti tuon jälkeen. Ja silloin nähtiin, nyt on 4 kasassa. Ja silloinkin se 4 maalia tuli siihen viimeiseen varttiin, vajaaseen sellaiseen.